Ravi! Miltä tuntuu? Varo! Pian! On päästävä pois täältä. Tule, Rana, kiirehdi! Ei ole aikaa laskea itikoita. Ravi! Adata! Entäs pappa? Emme voi jättää häntä! Pappa! Tule pois sieltä! Enkä, totta vie. Kotiin jätä. Pappa! Tule jo, Rana! Äätään hänet myöhemmin. Tuu. Ällöt itikot! Oho, saamme kohta suihkun. Katso, Bambuli, mitä tuolla on? Mennään! Tule, Slowly! Ylös! Nouse nyt! Älä normi! Pitää juosta, vaikka en ole vielä edes herännyt. Rana! Rana! Hei, tule takaisin! Rana, hei! Aloita! Joo, käännös vähäsen. Just joo. Aina tulla. Te hyödyttävät. Ei mitään kunnioitusta. Hyvä, hyvä. Okei, pysähdy. Seis. Samoin seis! Sitä hiljaa! Kaikki reilassa. Kanna! Onks jotain vialla? Taas vähän pölkkiä pyöriälle. Ei tässä on koko päivä aikaa. Kas? Mitä? Mitä nyt? Luulen, että on aamiaisen aika, eikö? Katsos kassin pohjalle. Etköhän löydä jotain täytettä vatsaasi. Aamiaista. Kylmä tuuli ja märkä turkki. Paras tapa vilustua. Rana, hei! Katso, mihin astut, Slowly. Melkein liiskasit. Rana! Nimeni on Rana! En tahallani. On niin pieni, ette huomannut. Paras olla satuttamatta siskoani, tai... Ei tarvitse suuttua. Emme me satuta. Asutteko täällä? Emme täällä asu. Asumme lammilla. Siis asuimme lammella vielä eilen, mutta ei ole enää lampea, vain jätekasa. Ja sammakot lähtivät. Ei kaikki. Pappa on siellä vielä. Hän ei halunnut lähteä. On mentävä katsomaan, ettei vaan mitään ole sattunut. Tuletko mukaan, Robi? Tullaan. Jep, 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 jep.
Hei, odottakaa! Me tulemme mukaan. Niin, herra Talionen. Masinat on jo matkalla, siis kirjaimellisesti ihan mun takana. Hienoja koneita ja paljon tehokkaampia. Näillä me tuplataan tuotantoa ja voitot tietty. Oli hyvä, että tultiin tänne. Täällä on tarpeeksi tilaa liata. Joo, maaseudulla. Eikä tarvitse maksaa mitään. Käännät sä? No käännän koko ajan. Tee säkin jotain. Saanko kuittauksen tähän? Seuraa mua. Evästi selkäkipu. Aikamoinen peli. Oho. Eipä usko, että pappa piileksii tuolla. Pappa! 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 Ei kai hänellä ole huono kuulo? Pappa! Ei voi olla totta! Ei minun päiväni! Robi! Tallinna, apua! Pappa! Mitä? Minä täällä, olen täällä. Pappa, missä olette? Täällä. Mitä? Hei, mitä oikein olet tekemässä? Slowly, tule auttamaan, taisi löytyä! Te huligaanit. Aina vain remuamassa. Eikä poja. Pappa, sinäkö siellä? Robi! Dani! Olen juutunut! Kamala! Lämmin vastaanotto, voisit edes ilahtua. Kuule, tulen pian takas. Haen apujoukkoja. Jep, jep. Tosi helppoa käsitellä tätä. Robi, katso! Tuolla! Ei, Rana! Apua! Älkää! Pian, Daalin, pian nyt! Oh, Jahas. Tiesin sen. Ei ollut kuvittelu. Tuus vilkaise. Te mielenvikaiset! Onko teillä tapana ajaa viattomien päälle? Kuuleksä, se heittäytyy pyörien alle ja väittää mua pöpiksi. Juuri niin! Teidän syytänne! Ellette heittäisi roskianne joka paikkaan, ei tätä olisi sattunut! Teillä ei ole oikeutta! Ettekö te ymmärrä yhtään mitään? Rauhoittukas pikkuneiti vai pitääks mun rauhoitella?
ihana hengittää. Siellä oli tukkaista. Ihan hirveetä! Niviskainen ja heti! Nyt riittää jo! Päästä sammakot välittömästi! Onko selvä? Se oli vaan leikki. Me emme oikein ymmärrä tuollaista leikkiä. Aivan se rupikonna. Opetan sinulle senkin huligaani, etten ole enempää konna kuin sinä olet. Selvillä on, tuossa se on. Asuin tuolla ennen. Aikoinaan se oli alueen kaunein lampi. Olin silloin nuori ja elämäni kunnossa. Kattelkaa tätä lihaksia! Olen lammen loikkamestari. Niin se oli ennen kuin lotat saapuivat. Ne alkoivat täyttää lampea. Maa peitti kaiken. Ei edes lätäkkä jäänyt. Rakensivat silloin ton kilotun romuttamon. Ja nyt valloittivat jätteilleen uuden lammemme. Kohta meillä ei ole enää paikkaa, missä elää. No? No niin, valmista on. Hyvä. Ja nyt ei muuta kuin kaverit käynnistetään operaatio Suojeltu vyöhyke. Lähetys on valmiina! Postikonttorissa. Valmiina jakeluun. Operaatio Suojeltu vyöhyke vaihe 1. Käyntiin! Wow, hyvä Sikki. Tuonne! Mistä tämä Mekkala? Voisit sä selittää, miksi ootte solmussa kuin nakkimakkarapötkylät? Ne oli nuo sammakot, kun sen teki. Ne tykkää meistä yhtään. No ei tykkäis tuokaan, jos hänen kodistaan tulisi tunkio. Täällä on viesti sulle, pomo. Olemme sammakoiden ystäviä. Muutettu tunkioksi sammakkolampi. Siivotkaa lampi tai muuten olemme vihaisia. Voi ei, ja mitäs sitten? Kuvitteleeko, että me tehdään jotain sammakoiden hyväksi? Siivotaan lampi. Älä unta nää! No niin te kaksi. Riittää lorvailu. Hakekaa auto. Ja äkkiä, toita riittää. Oh, niinpä niin, mennään joo. Mennään joo. Niiden johtaja on kamala tapaus. Parasta paroa. Operaatiomme ensimmäinen vaihe oli kurja tappio. Enpä ylläty yhtään.
Ei niiden kanssa voi keskustella. Täytyy siis käynnistää operaation toinen vaihe. Operaatio suojeltu vyöhyke On alkanut! Aamusammakko! Kaherit ootte te! Eipä paljon pelkäämistä! Jos ei tee vaikutusta riittävästi, niin entäs tuo? Ei, älkää! En se minä! Se oli noin! Joko, menkää pois! Antakaa mun olla! Yksi pelistä pois. Oi kun onnistuisin! Siitä saat tuosta! Eiköhän tehoa! Valmista on! Valmiina. Tulta! Bombuli! Ei kuulu enää mitään. Oi, toivottavasti mitään ole sattunut. Sinäkö, Bambuli? Kurkkamisen! Juuri niin. Onnistuimme. Uusi lampi ystävillemme. Piti vain pyytää kauniisti. No, oletko valmis tekemään yhtään mitään sammakkoystäviemme hyväksi? Valmista on! Avataan! Ihanaa, saimme kotimme! Asia on siis selvä. Ensin putsaatte lammikon, josta teitte tunkion. Kyllä, kyllä. Ettekä enää koskaan kajoa näihin lampiin. Joo, luvattu on. Pääsiks mä nyt alas?
Operaatio Suojeltu vyöhyke oli menestys. Niin vaan matkaillaan, uudet haasteet kohdataan. Ympäri maailman ystäviä auttaen vaarat kaikki voitetaan. Ja olen nälkäinen. Bambukarhut seikkailee. Kerran niin mä eksyin, kauan harhailin. Enää en oo yksin, löysin kotiin takaisin. Annan eläimille tilaa vaeltaa. Puut ja bambut, ruohot, linnut, kaikki elää saa. Näin ystäväin käyn yli merten, näin ystäväin joet ylitän. Mun sydämen on heitä varten, niin paljon heistä välitän. Hei, olen Naali nimeltä Salla. Tarvitsen apuasi. Soita Daalin kummilinjalle.